Ulkona liikkuminen auttaa säilyttämään liikkumiskykyä sekä edistää monipuolisesti hyvinvointia. Kävely onkin iäkkäiden suosituin liikuntaharrastus. Siellä vaan mennään. 1, 2, ylös. Sitten tömistä sinne maahan. Tömistä. Iske oikein. Iske. Kansallisena ikääntyneiden ulkoilupäivänä Turussa otettiin käyttöön uusi liikuntapaikka. Jalkapalloilijoiden ympärivuotiseen harjoitteluun tarkoitettu lämmitettävä tekonurmikenttä. Torstain vakiovuorolla kirmaavat nyt ikääntyneet lenkkeilijät. Ja ota aukia yhteen, hypy. Ja silmät kiinni, otetaan taas sen näköä pois sieltä just käytöstä. Hyvä, huomaat löytyy. Nyt menee jo paljon. Lumentulo ja liukkaus ovat ikääntyneiden liikuntaharrastukselle suuri este. Tasapainon säilyttäminen on opittu taito, joten sitä voi parantaa harjoittelulla. Monipuolinen liikkuminen lisää verenkiertoa aivoissa, jolloin vireystila nousee ja koko keskushermoston toiminta tasapainon säätelyssä paranee. Harjoittelun avulla tuntemus omasta kehosta sekä sen liikkeestä paranee ja liikkuvuus kasvaa. Näin ollen kaatumisen pelko vähenee ja tapaturmariskit pienenevät. Hyvä, tää on just semmoista, että sun toi lantiohallinta paranee, jos vaikka on liukas keli ja meinaa liukastua, niin nämä lihakset just tekee sen. Joo. Mitä tässä reenaa? Tulee 1 kilometri täyteen. Ennen kuin tuutte maaliin, huudatte kovalla äänellä nimenne, niin me saadaan kirjoitettu teidän aika sitten tonne ylös. Kuntoluokka 3, niin se on kaikkein paras kuntoluokka. Nyt kun teidän se aika oli 10 sekuntia, eikö se ollut? Joo, 19. Niin, eli se oli ihan reilusti täällä kuntoluokka 3, mikä on kaikkein paras kuntoluokka. No. Ja teillä menee ikäkin vielä tänne yli, että mä luulen, että me lähetetään teidät varmaan, kuulkaa nyt sinne tonne olympialaisiin ensi vuonna. No, Lontoossa. Niin, Lontooseen, kuulkaa. Nyt siltä näyttää vaikuttavan tämä kuntoluokka. Ihanaa! UKK-instituutin 1 kilometrin kävelytestillä mitataan aerobista kestävyyttä. Aerobisen kunnon heikkeneminen saattaa johtaa liikkumiskyvyn rajoituksiin ja heikentää päivittäisiä toimintoja, kuten kävelyä ja portaiden nousua. Noin, vielä 2. Hyvä, hieno juttu. Sitten vielä potkimaan palloa. Tasapainoharjoittelu on hyödyllistä. Sillä ehkäistään päivittäisiä tasapaino-ongelmia ja parannetaan tasapainojärjestelmän toimintaa. Monipuolisen harjoittelun avulla opitaan selviytymään tasapainoa vaativista tehtävistä. Harjoittelulla pyritään siihen, että tasapainon hallinta toimii lähes automaattisesti jokapäiväisiä askareita suoritettaessa. Hyvä, just noin. Pehmeästi. Ja otetaan kierto. Hyvä, ja kiertää. Katse kiertää myöskin tänne. Näin. Kiertää. Hyvä. Ulkona liikkuminen on hyvä harrastus, eikä ikäistä haastamaan otteluun vaikkapa jalkapallon Suomen mestareita, näitä Interin poikia. Ajatus on niin, että kaikki nämä ikäihmiset sais tänään kokea tätä jalkapallon huumaa teidän kanssa treenaten. Me emme pelaa palloa, vaan teemme harjoitteita ja toivottavasti joku teistä uskaltautuu tonne maaliinkin ottamaan palloja kiinni. Sanoin kyllä näille vanhuksille, etteivät potki niin kovin, että loukkaavat teidät, mutta uskon, että pärjäätte siellä maalissa. Voititte tämän pelin 4-2. Mitenkäs siinä nyt niin kävi? Mutta se oli aika suuri voitto ensi urheilijalle. Mä en koskaan potkinut palloa ennen. En koskaan potkinut ennen palloa ja mä tasa tein 4 maalia ja sitten mitä et osannut syödä, niin sain 1. Miltä tuntui päästä pelaamaan noiden Interin poikien kanssa? No ihan kivaa.
Kun kaikki olivat niin ahkeria tässä, niin kyllä me aika lailla hyvin pelattiin. Maalikuningas. Maalikuningas, joo.